Tervetulleeksi Lakko. Terve, oikein hyvää kahvia. Mitä ukkeli? Eipä tässä ukkeli voi oikein hyvin. Täällä ollaan pölpöttelemässä. Tervehdys kaikki, mä olen tosiaan siis Lakko. Lakko on paras. Oli siellä paras. Kiitos, kiitos. Mutta YouTube-videoita on tehnyt työkseni tässä nyt muutaman vuoden ja se on oikeastaan se mitä mä teen tällä hetkellä. Tänään olemme puhumassa teille sosiaalisesta mediasta ja se on varmaan teille tuttu. Onko? Kuinka moni on somessa? Okei. Miettikää kuinka moni käyttää WhatsAppia, Snapchatia, Instagramia. Joo, mäkin syyllistyn näihin kaikkiin. Facebookia. Facebookia. Hyvä. Naamakirja. Joo, kyllä. No hei, kun olette kaikki someammattilaisia, niin kertokaa mikä on some. Some on some. Antaa palaa, mikä se on? Sosiaalinen media. Mutta mikä sen määritelmä on? Voidaanko kertoa, mikä se some oikeasti on muuta kuin se nimi?